Ja laittaa pitkistä ylöspäin siellä. Hyvärinen ottaa tuon syötön vastaan. Miheri Laakso yrittää siitä tavoitella vielä Tommilalle syöttöä, mutta siihen pääsee O2 nyt väliin ja sieltä tullaan. Lahukaus lähtee laidalta ja se löytää tiensä verkkoon. Näin O2 menee ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoon ja näin 0-1 tauluun. Salmensaari maalintekijänä. Tai näin paidassa lukee, en tiedä. Siellä onko sitten vähän eri paidat, mutta no, niin tai näin. Tilanteesta vielä Salpa pelivälineeseen kiinni, Lahti toimittaa, kiertää maalintaa. Ja haetaan Osmuselle. Ei ole onnistu Osmusen laukaus. Nyt tullaan toiseen suuntaan kova vauhtia, Lundell. Ei pääse Osmonen. Menee siihen eteen, kun sitten laukaus lähtee laidalta ja pomppii. Nousee sinne maalin kattoon. Ottiko kimmokkeen sitten jalasta vai mistä, mutta kuitenkin. Lilian jalasta taitaa ottaa pienen kimmokke. No niin, kameramieskin kuulokkeet päässä heräsi sieltä. Hyvä, lisäsilmät käyttöön. Lilian jalasta kuulemma otti pienen kimmokkeen. Siltä se näytti, että jostain Takalaa pudottaa alaspäin, Kairlaa. Kairla ottaa itse. Ja sieltä kyllä hienosti näkee Kairla siellä takatolpalla hiipivän Takalan. Oliko Takala vai oliko Hyvärinen? Takala pistää ilmasta sisään. Joo, kyllä se Takala oli, kuka siellä oli loppujen lopuksi, mutta hienosti kyllä Kairla nousee ja näkee Takalan siellä tolpalla. Toiselle laidalle. Selänen pudottaa alaspäin. Kivelä haku laitaa, Kankaa pää siirtää vielä sen keskustaan Tuomalaa. Tuomala laukaus ja se menee, se pysähtyy ensin sinne Lahden. Tai ottaa vähän vauhtia pois Lahden varusteista, mutta ei tarpeeksi ja päätyy sinne verkon perukoille. 1-3 muodostuvat digitaalit tuolla taululla. Ja sieltä lähtee sitten, pallo päätyy. Vähän tuollainen hitaampi syöttö siitä muodostuu ja pallo sinne Saikkosen lapaan. Saikkonen täräyttää menemään ja pallo verkon perukoille. 1-4. Nyt on kyllä O2 tehnyt nopeasti parikin osumaa. Päin toimittaa pallo sinne Annilalle kulmaukseen. Lukas Aaltonen laukoo. Tikkanen nappaa pallon. Ja kuulee hyvä tuo Tikkasen syöttö ja siitä saa Tikkanen syöttöpisteenkin, kun Cortes Luomo nappaa tuon avauksen kiinni ja malttaa ja ujuttaa pallon verkon perukoille. Tikkanen on kyllä pelannut hyvin torjuntatehtävissä, mutta hyviä ovat olleet nämä avauksetkin. Sanotaan, että vaarallisia avauksia useamman on onnistunut suorittamaan. Ja Jonne Aaltonen kulmassa. Takalan kautta Tomi Lahdelle. Takala laukaus ja siihen Tikkanen pistää kättä väliin. Oli kyllä hyvä reaktio häneltä. Ja sitten
Pallo pomppii, saako? Kyllä, siitä Pulkkinen kerkee siihen osumaan ja näin pallo verkkoon 1-6. Luvut taululle, kun toisessa päässä kerran tyhjä maali. 16.55 ajassa syntyy tuo maali ja Väinö Pulkkinen maalin tekijänä.